Hyvää päivää, Henry Sippola Porista. Me ollaan täällä surkea erikoiskokeella nyt ja se alkaa olla ensimmäinen erä päivästä niin pikkuhiljaa päätöksessään. Niin, kerrotko hieman siitä, että kuinka nyt olet tänne päätynyt ja kuinka täällä viihdytään? Niin, täällä viihdytään. Autolla tänne tullut. Kaverit mut tänne ajo. Teitä on tässä kun hieman kuvaan, niin tässä on tämmönen 5 hengen porukka, jotka ovat kaikki vähän eri puolilta Suomea. Niin oletteko te samaa ystäväporukkaa sit alun perin? 8 vuotta on tätä nyt kierrottu. Siis tää on teille 8 vuosi putkeen kuin ralleissa tällä porukalla suurin piirtein. No, mikä saa tulemaan yhä uudestaan? Tosi hyvä kysymys. Mikäs on nää ralliautot? Ralliautot kiinnostaa. Ajatko itse? En aja. Tää on vaan kiva katsoa. Okei. Mä voisin seuraavana kysyä Aki Salolta, että kuinka tää teidän ralliviikonloppu sujuu? To see if it's still possible to stay in contact because normally most of the time on second loop I struggle to follow the national rally, so I gotta try and see if it's possible, but I think at the moment my chances are smaller than his chance. How important is it to be ahead of Jari-Matti by tonight? That will be good, of course. Tomorrow only 30 k's to go, but a very hot stage, medium power, very fast, very demanding. So yeah, the one we're gonna be in the lead tonight, we're gonna have for sure an advantage for tomorrow. Missä te yövytte tämän viikonlopun aikana? Mökkihimoksella vuokrattuna. Oi, sehän on aika luksusta. Pääsee sitten illan päätteeksi saunaan. Aivan. Kiitoksia. No, Sauli Vileen Vantaalta. Osaa tätä ryhmää ja yöpyt myös Himoksen mökissä. Nyt olette tullut tänne surkeen erikoiskokeelle ja se alkaa olla lopulla, mutta tässä te vaan istutte yhä. Kuinka te aiotte tänään edetä? Uskokaa, että on valkein, niin Jari-Matti on talon ympärillä. Vasti ihmisiä matkustajia ympärillä ei niin kauheasti. Miten jos tänne norjalaiset Mads, can we get a quick comment from Rally Radio? We're live on Rally Radio. You've been running... Eli jossain vaiheessa... Siellä meni autoja kovaa. Eli jossain vaiheessa aiotte vaihtaa tätä teidän mukavan näköistä leiriä niin johonkin vähän toiseen suuntaan. Kuinka monta pikatappaletta sitä jaksaa päivän aikana katsoa? En ole ehtimisistä vielä. Niitä vaan niinku... Pari. Eli nyt käytte aamupäivällä täällä, katsotte tätä surkeen ja sitten mikä on seuraava suunnitelma? Eli surkea ja Horkka olisi tänään vuorossa. Korpelahden taipaleet. Aivan. Okei. Kiitoksia Sauli Vileen. Siirrytäänpä sitten Aki Salon puheelle. Uudesta kaupungista asti. Ei, menee väärän. Meneekö väärinpäin? Antti Soisalo. Antti Soisalo. No niin, suokaa anteeksi. Kuinka kuvailisit tätä surkeen tunnelmaa? Ja ootko ollut aikaisemmina vuosina katsomassa tätä pikataipaletta? Joo, kerran aikaisemmin on täällä käyty viime vuonna, mutta vähän eri kohdassa. Ihan ok, voi sanoa. Silloin kaikki hyvin voi sanoa. Aivan. Onko täällä paljon muitakin, tiedätkö, näitä tämmöisiä katselupaikkoja, vai onko tää nyt niinku se tavallaan surkeen etapin virallinen katselupaikka? Virallinen taitaa olla tästä vähän eteenpäin sinne peltoon, missä on enemmän toimintaa. Tänään kaikki nämä vinkkelit, mihin pääsee autolla helposti tulemaan parkkiin, niin nähdään niitä alueita, mihin väki kokoontuu.
Ja te olette siis autolla liikkeessä. Onko täällä joku erikseen kuskihenkilönä vai onko siihen kykenevä kuka hyvänsä? No erikseen kuskinakki aina. Illalla päätään kuka seuraavana aamuna ajaa. Kiertävä järjestelmä, että jokainen kärsii joku päivä. Kellä on kuskinakki tänään? Tänään on Saulilla ja tuota reunasta sitten vielä Kaitsulla ja kuskin vuorossa. 2 autolla liikkeellä. Aivan niin. Selvä, kiitoksia. No niin, vielä Kaarinasta on saapunut tähän ryhmän osaksi Markku Suojanen. Onko sulla kuinka monessa kertaa ralleissa tänä vuonna? Tää on nyt 13. Mikä ihme saa tulemaan yhä uudelleen? Tunne oma ralliauto ja fiilis. Onko vastaavanlaisia muita tapahtumia, mistä tykkää käydä? No tää on ainut melkein, että missä on tulee käydä. Perinne Vaihteleeko nämä pikataipaaleet sulla kovastikin vai onko tää surkea esimerkiksi jostain syystä sellainen, mikä tulee erityypillisesti aika usein joka tiedessä? No porukan kanssa oli saanut päätetä, että mihin mennään. Sen mukaan katsotaan päätetään sen pätkää, että mihin mennään. Edellisen päivän kartastuna katsotaan sinne. Joo, eli siinä tehtiin päivän mittaan sillä, jos haluaa ottaa rennosti, niin käydä katsomassa uudella pari pikataipaletta. Sillä välin te kuuntelette ralliradiota ja käytte välillä syömässä luonnollisesti ja osa porukasta nauttii ilmoitteita ja niin edelleen. Mutta kuinka suuri merkitys teillä on sitten tälle tämmöiselle niin kannattamiselle esimerkiksi? Onko teillä nyt sitten kovat kannustusjoukot vaikkapa Jari-Matti Latvalalle? Kyllä Latvala kannustetaan ihan viimeisen asti. Se oli numero 1. Joo. Miltä se näytti tänä aamuna tää surkea taipaleen perusteella tämä homma eteneminen? Se oli hyvät näytti, kun tuli tuohon kohdalle, niin ajoi ihan tosi hyvällä. Tulokset puhuu puolesta. Aivan. Hän johtaa rallia tällä hetkellä, kun kello on, mitä sen onkaan. Eletään noin 12 ja 13 välistä aikaa tässä lauantaina. Joo. Okei. Kuinka kauan aiotte viihtyä nyt tällä alueella surkeilla ennen kuin siirrytte eteenpäin? Varmaan pari tuntia vasta. Katsotaan, se on fiiliksen pohjalta. Mikä hyvä ajankohta siirtyy sen toiseen paikkaan. Mennään laitin kausta suunnitelleen, että se menee fiilispohjalta. Hyvä homma. Kiitoksia vaan ja mukava rallipäivän jatkoa.